Oppitunti 1. Päivittäistavarakaupan perusasiat. Aamulla Anna, sain myös maitoa, leipää ja munia. Löysitkö kaiken tarvitsemasi? Hei John, tein. Onnistuin hankkimaan illallisen ainekset tänä iltana. Se on hienoa kuulla. Mitä aiot kokata? Teen runsaan kasviskeiton. Sopii täydellisesti tähän kylmään keliin. Kuulostaa lohduttavalta. Rakastan hyvää keittoa, varsinkin kun se on kotitekoista. Täysin. Se on niin paljon terveellisempää kuin kaupasta ostetut vaihtoehdot. Lisäätkö erityisiä mausteita tai yrttejä maun parantamiseksi? Kyllä. Yleensä lisään timjamia ja rosmariinia. Se antaa keitolle ihanan aromin. Täytyy kokeilla tuota yhdistelmää. Tuoreet yrtit todella vaikuttavat ruokiin. Oppitunti 2. Asiakastuki. Hei Anna, halusin pyytää apuasi johonkin. Hei John, tietysti. Voinko auttaa sinua muussa asiassa? Yritän järjestää viikon aikatauluni, mutta olen hieman uupunut. Voin auttaa siinä. Oletko miettinyt tehtäviesi priorisointia? Se on hyvä idea. Joudun usein sivuraiteelle vähemmän tärkeiden asioiden takia. Se tapahtuu meidän parhaille. Listan tekeminen voi auttaa sinua pysymään keskittyneenä. Kokeilen sitä ehdottomasti. Miten yleensä järjestät tehtäväsi? Luokittele ne kiireellisyyden ja tärkeyden perusteella. Se auttaa minua käsittelemään sitä, mikä tarvitsee huomiota ensin. Tuossa on järkeä. Kokeilen ja katson, parantaako se tuottavuuttani. Oppitunti 3. Täydellisen istuvuuden löytäminen. Hei Anna, etsin farkkuja koossa 28. Hei John, anna minun tarkistaa teline puolestasi. Mistä tyylistä olet kiinnostunut? Pidän enemmän slim fit. Se on mukavampaa päivittäisessä toiminnassani. Se kuulostaa kivalta. Slim fit-farkut voivat olla varsin monipuolisia. Onko sinulla jokin tietty väri mielessä? Käytän yleensä klassista sinistä, mutta olen valmis kokeilemaan myös mustaa. Molemmat loistavia valintoja. Ne on helppo yhdistää erilaisiin asuihin. Täsmälleen. Haluan pitää vaatekaappini yksinkertaisena, mutta tyylikkäänä. Oletko löytänyt hyviä farkkuja lähiaikoina? Ostin äskettäin pari Distressed-farkut. Ne antavat trendikkään ulkonäön ja ovat silti mukavia. Ahdistuneet farkut voivat lisätä luonnetta. Minunkin pitäisi harkita tätä tyyliä. Ehdottomasti. Ja jos et löydä kokoa 28, avun pyytäminen voi myös auttaa löytämään oikean istuvuuden. Hyvä pointti. Muistan kysyä, jos en löydä tarvitsemaani. Oppitunti 4. Omakuvan omaksuminen. Huomenta Anna, olen miettinyt, kuinka paljon huolia ihmisillä on fyysisestä ulkonäöstä. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Useimmat ihmiset haluavat ihanteellisen ulkonäön. Totta. Näyttää siltä, että on jatkuva paine täyttää tietyt kauneusstandardit. Kyllä, ja se voi olla uuvuttavaa. Sen sijaan on tärkeää hyväksyä ainutlaatuisuutemme. Olen täysin samaa mieltä. Yksilöllisyytemme juhliminen voi johtaa parempaan itsensä hyväksymiseen. Täsmälleen.
Sosiaalinen media esittää usein epärealistisia kuvia, jotka voivat vaikuttaa itsetuntoomme. Se tekee. Taukojen pitäminen sosiaalisessa mediassa voi auttaa meitä keskittymään todelliseen elämäämme ja omaan arvoomme. Täysin. Ympäröiminen positiivisilla vaikutteilla on avain terveen minäkuvan rakentamiseen. Hyvin sanottu. Muistutetaan toisiamme arvostamaan keitä olemme, puutteita ja kaikkea. Oppitunti 5. Yleisön ymmärtäminen. Hei Anna, olen miettinyt markkinointistrategiaamme. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Meidän on tunnistettava kohdeyleisö ja heidän mieltymyksensä. Oikein. Yleisömme ymmärtäminen auttaa räätälöimään viestejämme tehokkaammin. Täsmälleen. Meidän pitäisi tehdä kyselyitä tai kerätä palautetta tietääksemme, mitä he todella haluavat. Hieno idea. Näin voimme luoda sisältöä, joka resonoi heidän kanssaan. Myös väestötietojen analysointi voi antaa käsityksen heidän kiinnostuksen kohteistaan ja käyttäytymisestään. Kyllä. On välttämätöntä mukauttaa lähestymistapaamme näiden havaintojen perusteella. Ja trendien seuraaminen voi auttaa meitä pysymään relevanteina markkinoilla. Samaa mieltä. Kootaan ideamme ja laaditaan kattava suunnitelma yleisömme tehokkaaseen tavoittamiseen. Oppitunti 6. Täydellinen piknikpäivä. Hei Anna, millainen sää on tänään? On aika aurinkoista, eikö? Hei John, kyllä, se on. Auringonpaiste tekee siitä täydellisen piknikille puistossa. Täysin. Onko sinulla mielessä suosikki piknikpaikkoja? Rakastan kasvitieteellisiä puutarhoja. Kukat ovat kauniita, eikä se yleensä ole liian tungosta. Se kuulostaa ihanalta. Mitä yleensä pakkaat mukaan piknikille? Haluan tuoda voileipiä, tuoreita hedelmiä ja virkistäviä juomia. Entä sinä? Pakkaan yleensä välipaloja, kuten juustoa ja keksejä, sekä kotitekoisia keksejä. Nam. Nuo kuulostavat ihanalta. Meidän pitäisi tehdä lista tuoda antavista asioista. Hieno idea. Harkitsemme myös ulkopelejä, joista voi nauttia ollessamme siellä. Se tekisi siitä vielä hauskempaa. Frisbee tai peitto rentoutumiseen kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa. Se on upea tapa nauttia aurinkoisesta säästä ja toistensa seurasta. Oppitunti 7. Paikallisen kulttuurin omaksuminen. Huomenta Anna, kun matkustan, yritän aina uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Hei John, tämä on upea lähestymistapa. Se todella parantaa matkakokemusta. Täysin. Paikallisen katuruuan kokeileminen on yksi suosikkitavoistani pitää yhteyttä paikkaan. Olen samaa mieltä. Katuruoka heijastaa usein alueen aitoja makuja. Onko sinulla suosikkiruokaa? Rakastan takoja, kun olen Meksikossa. Ne maistuvat niin raikkailta ja elinvoimaisilta. Se kuulostaa herkulliselta. Nautin paikallisten leivonnaisten maistelemisesta, kun olen Euroopassa. Ne ovat aina herkkuja. Vuorovaikutus paikallisten kanssa voi myös tarjota upeita näkemyksiä heidän perinteistään. Kyllä. Keskusteluihin osallistuminen voi johtaa upeiden suositusten antamiseen piilotetuista helmistä. Täsmälleen.
Kyse on ympärillämme olevien kokemusten omaksumisesta ja oppimisesta. Oppitunti 8. Lupausten tärkeys. Hei Anna, olen miettinyt lupausten merkitystä elämässämme ja laeissamme. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Lupaukset muodostavat luottamuksen ja ihmissuhteiden perustan. Täysin. Vaikka kansakuntamme on joskus pysähtynyt ja joskus viivästynyt lupausten pitämisessä, meidän on toimittava. Kyllä, se on elintärkeää uskottavuuden säilyttämiseksi ja oikeudenmukaisuuden takaamiseksi. Miten voimme mielestäsi edistää vastuullisuutta? Uskon, että avoimen viestinnän edistäminen on avainasemassa. Ihmisten pitäisi tuntea olonsa mukavaksi keskustelemalla sitoumuksistaan. Olen samaa mieltä. Avoimuus mahdollistaa paremman ymmärryksen ja yhteistyön. Lisäksi lupausten arvon opettaminen pienestä pitäen voi juurruttaa rehellisyyttä tuleville sukupolville. Hyvin sanottu. Se on välttämätöntä molemminpuoliseen kunnioitukseen ja yhteistyöhön perustuvan yhteiskunnan rakentamiselle. Toivotaan, että voimme kaikki pyrkiä pitämään lupauksemme sekä henkilökohtaisesti että kollektiivisesti. Oppitunti 9. Taiteellisen viikonlopun ennakointi. Hei Anna, se ei malta odottaa taiteellista viikonloppuamme. Hei John, minä myös. Se on virkistävä tauko normaalista rutiinistamme. Täysin. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan gallerioihin ja ehkä jopa kokeilla itse maalausta. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko koskaan maalannut, vai onko tämä sinulle uusi kokemus? Olen vähän harjannut, mutta en todellakaan ole asiantuntija. Tulee olemaan hauskaa oppia yhdessä. Yhdessä oppiminen on parasta. Mistä taiteesta olet eniten kiinnostunut? Minua kiehtoo abstrakti taide. Se näyttää niin ilmeiseltä ja tulkinnanvaraiselta. Pidän myös abstraktista taiteesta. Se mahdollistaa niin paljon luovuutta. Onko sinulla suosikkiartistia? Pidän Claude Monetstea. Hän on hyvin kuuluisa. Olen suuri Claude Monetin fani. Hänen värin ja valon käyttö on vain lumoavaa. Monetin työt ovat kauniita. Meidän pitäisi ehdottomasti käydä tänä viikonloppuna paikassa, jossa on impressionistista taidetta. Oppitunti 10. Matkajärjestelyt. Huomenta Anna, kuulin heidän tarjoavan majoitus- ja ateriakuponkeja tulevalle matkallemme. Hei John, se on hyvä. Ainakin voimme säästää rahaa ruokaan ja majoitukseen. Täsmälleen. Oliko sinun pakko varata majoitukset itse vai järjestettiinkö ne sinulle? Ne järjestettiin minulle, mikä helpotti suunnittelua huomattavasti. Entä sinä? Minun piti varata omani, mutta löysin paljon netistä. Aina on kiva säästää rahaa. Täysin. Hyvien tarjousten löytäminen voi todella parantaa matkakokemusta. Oikein. Aiotko tutustua paikalliseen keittiöön ollessamme siellä? Ehdottomasti. Uskon aina, että paikallisten ruokien kokeileminen on yksi parhaista osista matkustamista. Olen samaa mieltä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan paikallisia makuja ja ehkä tuomaan joitain reseptejä. Oppitunti 11. Muistojen vaaliminen. Hei Anna, on niin tärkeää vaalia ja muistaa matkakokemuksiamme. Hei John,
olen iloinen kuullessani sen. Nuo muistot muokkaavat usein näkökulmaamme. Täsmälleen. Ne tarjoavat tarinoita, jotka voimme jakaa muiden kanssa. Onko sinulla suosikkimatkamuistoja? Kyllä, käynti Rooman muinaisilla raunioilla oli unohtumaton. Historia oli niin käsin kosketeltavaa. Se kuulostaa uskomattomalta. Muistan vaeltaneeni vuorilla ja tunteneeni oloni täysin rauhalliseksi. Luonnolla on tapa maadoittaa meidät, eikö niin? Onko sinulla tulevaisuuden matkasuunnitelmia? Harkitsen matkaa Japaniin. Haluan kokea kulttuuria ja kirsikankukkia. Se olisi hämmästyttävää. Japanissa on niin rikas kulttuuri ja herkullinen keittiö. Täysin. Toivon saavani tuolta matkalta vielä paljon rakkaita muistoja. Oppitunti 12. Työtyylien vaikutus. Hei Anna, olen huomannut, että kun työskentelen lyhyissä jaksoissa, minusta tuntuu, että saan enemmän aikaan sillä tavalla. Hei John, todella. Olen kuullut, että se voi todella heikentää joidenkin ihmisten tuottavuutta. Se on mielenkiintoista. Mietin, riippuuko se yksilön työtyylistä. Ehdottomasti. Jotkut viihtyvät rakenteessa, kun taas toiset tarvitsevat joustavuutta pysyäkseen motivoituneena. Täsmälleen. Huomaan, että ajastimen asettaminen keskittyneille työistunnoille auttaa minua pysymään tehtävässäni. Se on fiksu tekniikka. Se luo kiireen tunteen, mikä voi olla erittäin tehokasta. Oikein. Lisäksi säännölliset tauot pitää mieleni virkeänä. Miten yleensä hallitset aikaasi? Haluan laatia yksityiskohtaisen aikataulun. Se, että tiedän, mitä minun pitää tehdä, pitää minut järjestyksessä. Tuo kuulostaa tuottavalta. Auttaako se mielestäsi välttämään viivyttelyä? Kyllä, se tekee. Selkeän suunnitelman avulla on helpompi pysyä raiteilla. Mielestäni minun pitäisi kokeilla jäsennellympää lähestymistapaa ja nähdä, kuinka se toimii minulle. Oppitunti 13. Maan tarina. Huomenta Anna, tiesitkö, että tämä alue oli aikoinaan muutaman varakkaan vuokranantajan omistuksessa? Hei John, todella. En tiennyt sitä. Mitä tapahtui maalle? Vuokranantajat päättivät, että he voisivat ansaita enemmän rahaa, jos he häätäisivät vuokralaiset. Se on valitettavaa. Häädöllä voi olla niin syvällinen vaikutus yhteisöihin. Täysin. Se syrjäyttää usein perheet ja häiritsee paikallista kulttuuria. On surullista ajatella ihmisiä, jotka menettävät kotinsa. Onko sitä vastaan protestoitu? Kyllä niitä oli. Yhteisö kokoontui taistelemaan oikeuksiensa puolesta, mikä on innostavaa. Se on hyvä kuulla. Joskus kollektiivinen toiminta voi johtaa myönteisiin muutoksiin. Täsmälleen. On tärkeää, että ihmiset puolustavat sitä, mihin uskovat. Oppitunti 14. Aamurutiinin luominen. Hei Anna, hienoa. Olen ajatellut luoda itselleni aamurutiinit. Hei John, aamurutiinit voivat todella antaa positiivisen sävyn päivälle. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelen liikuntaa, terveellistä aamiaista ja lukemista. Kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Harjoittelu voi lisätä energiatasoa ja parantaa keskittymiskykyä. Täsmälleen.
Olen kuullut, että johdonmukainen rutiini voi myös vähentää stressiä. Täysin. Se antaa sinulle hallinnan ja saavutuksen tunteen heti alusta alkaen. Haluan myös käyttää aikaa mindfulnessille tai meditaatiolle. Se on upea idea. Se voi auttaa keskittämään ajatuksiasi ja lisäämään selkeyttä. Minun täytyy aloittaa pienestä ja rakentaa vähitellen rutiiniini. Onko vinkkejä siitä pitäytymiseen? Päiväkirjan pitäminen edistymisen seuraamiseksi voi olla todella motivoivaa. Lisäksi älä ole liian ankara itsellesi. Hieno neuvo. Olen innoissani voidessani aloittaa tämän matkan ja nähdä, kuinka se muuttaa aamuni. Oppitunti 15. Päivittäistavarakaupan perusasiat. Hei Anna, ajattelin tehdä listan ruokakomeron perustarvikkeista seuraavaa ruokakauppamatkaamme varten. Hei John, se on hyvä idea. Mitä niittejä meidän pitäisi mielestäsi sisällyttää? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa sellaisista tavaroista kuin riisi, pasta ja säilykepavut. Ne ovat erittäin monipuolisia. Täysin. Äläkä unohda mausteita ja öljyjä, ne voivat todella parantaa makuja ruoanlaitossa. Oikein. Miten yleensä kuljetat kaikki elintarvikkeet kotiin? Tykkään käyttää uudelleen käytettäviä pusseja. Niitä on helpompi kuljettaa ja ne ovat ympäristöystävällisempiä. Se on fiksua. Joskus kamppailen raskaiden laukkujen kanssa. Minun on ehkä investoitava tukevaan ostoskoriin. Kärry kuulostaa hyödylliseltä varsinkin suuremmilla matkoilla. Se myös auttaa jakamaan painon tasaisesti. Täsmälleen. Olen huomannut, että ennakkosuunnittelu tekee päivittäistä varaostoksista paljon tehokkaampaa. Oppitunti 16. Status quon haastaminen. Huomenta Anna, oletko kuullut Didriksonista ja hänen haasteistaan AAUn vanhentuneita sääntöjä kohtaan? Hei John, kyllä. On innostavaa, kuinka hän kieltäytyy hyväksymästä niitä vanhentuneita sääntöjä. Täysin. Hänen päättäväisyytensä ajaa muutosta on kiitettävää. Se todella on. Status quon haastaminen vaatii paljon rohkeutta ja vakaumusta. Ehdottomasti. Didrikson loi ennakkotapauksen tuleville urheilijoille taistelemaan oikeuksiensa puolesta. Täsmälleen. On tärkeää, että urheilujärjestöt kehittyvät ajan mukana. Olen samaa mieltä. Haastamalla nämä säännöt Didrikson tasoitti tietä suuremmalle tasa-arvolle urheilussa. Kyllä, ja se rohkaisee myös muita puolustamaan sitä, mihin uskovat. On hämmästyttävää, kuinka yhden ihmisen teot voivat luoda aaltoilevan vaikutuksen muutokseen. Oppitunti 17. Piirimme laajentaminen. Hei Anna, pikniksuunnitelmamme muotoutuvat mukavasti. Pitäisikö meidän kutsua muita mukaan? Hei John, kuulostaa hyvältä. Ehkä ystävämme Englannin luokasta haluaisivat tulla mukaan. Se on upea idea. He saattavat nauttia retkistä, ja se voisi olla hauska tilaisuus harjoitella englantia. Täsmälleen. Lisäksi on aina mukavaa seurustella luokkahuoneen ulkopuolella. Luuletko, että he olisivat kiinnostuneita tuomaan ruokaa tai pelejä? Lyön vetoa, että he tekisivät. Se voisi tehdä piknikistä vielä elävämmän ja interaktiivisemman. Hyvä pointti. Laitan viestiä ja katsotaan, kuka on kiinnostunut liittymään. Täydellinen. Minä myös.
Odotan on loistava hauskaa tilaisuus päivää, vahvistaa joka on täynnä ruokaa ja ystävyyssuhteitamme. naurua. Oppitunti 18. Pysy auringossa turvassa. Hei Anna, olen miettinyt kuinka tärkeää on pysyä suojassa auringolta. Hei John, en voisi olla enempää samaa mieltä. Aurinkosuojavoiteen käyttö on aina tärkeää ihon terveydelle. Täsmälleen. Huomaan myös, että hattujen ja aurinkolasien käyttäminen auttaa paljon. Nämä ovat mahtavia lisäyksiä. Leveälierinen hattu voi todella suojata kasvosi haitallisilta säteiltä. Oikein. Ja on tärkeää levittää aurinkovoidetta uudelleen muutaman tunnin välein, etenkin ulkona. Täysin. Monet ihmiset unohtavat sen, mikä voi johtaa auringon polttamiseen. Toivottavasti tietoisuus aurinkoturvallisuudesta jatkaa kasvuaan. Kyllä, koulutus UV-altistuksen riskeistä on välttämätöntä kaikille. Kyse on pienistä askeleista suojellaksemme itseämme ja nauttiaksemme ulkoilusta turvallisesti. Oppitunti 19. Epätavallisen hyväksyminen. Huomenta Anna, kuulin, että ensi viikon tapahtumassa kuuluu pelottavia ääniä nauhurista. Hei John, todella. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä näiden äänien tarkoitus on? Se on osa luovaa projektia tunteiden herättämiseksi. Se on kuitenkin vain muutaman päivän ajan kuukaudessa. Se on kiehtovaa. Yleisön sitouttaminen epätavallisilla äänillä voi olla varsin tehokasta. Täsmälleen. Se on ainutlaatuinen tapa luoda mukaansa tempaava kokemus. Oletko koskaan osallistunut vastaavaan? Minulla on. Kävin taideinstallaatiossa, jossa äänellä oli valtava rooli yleisessä ilmapiirissä. Kuulostaa hämmästyttävältä. Se voi todella muuttaa käsitystä taiteesta, etkö usko? Ehdottomasti. Äänet voivat herättää muistoja ja tunteita, joita visuaalinen kuva ei yksinään voi herättää. Olen innoissani nähdessäni, kuinka he sisällyttävät nuo pelottavat äänet tapahtumaan. Oppitunti 20. Aamurutiinin luominen. Hei Anna, olen ajatellut, että tämä kuulostaa hyvin suunnitellulta aamurutiiniltasi. Hei John, kiitos. Yritän tehdä siitä tuottavan, mutta nautinnollisen. Entä sinä? Minun pitäisi yrittää sisällyttää joitain näistä elementeistä aamuihini. Mitä suosittelette? Kevyellä venytyksellä tai joogalla aloittaminen voi todella antaa sinulle energiaa päivälle. Se kuulostaa kivalta. Minun on myös keskityttävä terveelliseen aamiaiseen. Täysin. Ravitseva ateria voi käynnistää aineenvaihdunnan ja parantaa keskittymiskykyä. Olen kuullut, että suunnittelu edellisenä iltana voi myös auttaa virtaviivaistamaan aamurutiineja. Kyllä, vaatteiden ja aterioiden valmistaminen etukäteen voi säästää paljon aikaa. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Se saattaa auttaa minua tuntemaan oloni organisoidummaksi ja vähemmän kiireiseksi. Oppitunti 20. Kiireisiä päiviä edessä. Hei Anna, kuulostaa siltä, että meillä molemmilla on kiireinen päivä edessä. Hei John, kyllä. Minulla on täysi aikataulu kokouksiin ja tehtäviin. Sama täällä. Yritän priorisoida tehtäväni pysyäkseni järjestyksessä. Se on fiksu lähestymistapa. Kuinka yleensä priorisoit sen, mitä sinun tulee käsitellä ensin? Teen usein tehtäväluettelon ja järjestän tehtävät kiireellisyyden ja tärkeyden mukaan. Hieno idea.
Haluan käyttää suunnittelijaa päiväni visualisoimiseen. Se auttaa minua pysymään keskittyneenä. Se on arvokas tekniikka. Toivottavasti pystymme molemmat tekemään kaiken tehokkaasti. Todellakin. Ja jos pidämme toisiamme tilivelvollisina, se saattaa helpottaa asioita. Täysin. Katsotaan myöhemmin, miten edistymme. Oppitunti 22. Navigointi uusissa kokemuksissa. Huomenta Anna, ajattelin tulevaa retkeämme. Se kuulostaa hyvältä. Hei John, olen samaa mieltä. Olen innoissani, mutta entä turvallisuus? Se on tärkeä seikka. En todellakaan halua joutua epämääräiseen tilanteeseen. Täsmälleen. Meidän pitäisi valita turvallinen alue ja ehkä jopa tutkia sitä etukäteen. Hyvä idea. Arvostelujen tai suositusten tarkistaminen voi auttaa meitä löytämään parhaat paikat. Kyllä, ja saattaa olla viisasta matkustaa ryhmässä turvallisuuden lisäämiseksi. Samaa mieltä. On aina parempi olla ystäviä ympärillä, varsinkin tuntemattomissa paikoissa. Ja voimme jakaa vastuun omaisuutemme pitämisestä silmällä. Täydellinen. Pienellä suunnittelulla saamme hauskan ja turvallisen kokemuksen. Oppitunti 23. Internetsivujen tekeminen interaktiivisiksi. Hei Anna, olen tutkinut, kuinka mahdollista on tehdä web-sivuista interaktiivisia. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mihin näkökohtiin kiinnität huomiota? Tarkastelen multimedia-elementtejä, kuten videoita ja animaatioita käyttäjien sitouttamiseksi. Se on hieno lähestymistapa. Interaktiivinen tarkoittaa, että lukijat voivat osallistua aktiivisesti sen sijaan, että vain lukevat. Täsmälleen. Tietokilpailujen tai kyselyjen lisääminen voi lisätä käyttäjien sitoutumista merkittävästi. Kyllä, ja sosiaalisen median jakamispainikkeiden sisällyttäminen voi myös parantaa vuorovaikutusta. Olen samaa mieltä. Mitä interaktiivisempi sivu on, sitä todennäköisemmin käyttäjät palaavat. Täysin. Se luo yhteisöllisyyttä ja rohkaisee palautetta. Olen innoissani voidessani kokeilla näitä ideoita ja nähdä, kuinka ne parantavat käyttökokemusta. Oppitunti 24. Matkan suunnittelu. Hei Anna, kyllä. Ajan sinne viikonloppuna. Onko sinulla mielessäsi erityisiä aktiviteetteja? Hei John, kuulostaa jännittävältä. Ajattelin, että voisimme tutustua paikallisiin vaellusreitteihin. Hieno idea. Vaellus on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja pysyä aktiivisena. Täysin. Lisäksi se on loistava tilaisuus ottaa kauniita valokuvia. Tiedätkö mitään erityisiä suositeltavia polkuja? Olen kuullut, että Silver Lake Trail tarjoaa upeat näkymät ja sopii kaikentasoisille. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan polkuja, jotka ovat saavutettavissa mutta palkitsevia. Täsmälleen. Meidän pitäisi myös pakata piknik nauttiaksesi huippukokouksessa. Olen kaiken sen puolesta. Se lisää seikkailuomme mukavaa silausta. Oppitunti 25. Taiteen taika. Huomenta Anna, maisemat ja luontomaalaukset ovat aina kiinnostaneet minua. Hei John, oi, minäkin rakastan niitä. Ne voivat tuoda sellaisen rauhallisuuden tunteen. Täsmälleen.
Taiteen luonnonmaisemien ympäröimisessä on jotain niin rauhoittavaa. Kyllä, ja ne herättävät usein nostalgiaa tai vaellushimoa. Onko sinulla suosikkitaiteilija, joka tunnetaan maisemamaalauksista? Ihailen Claude Monetin teoksia. Hänen valon ja värien käyttö on lumoavaa. Monet on upea. Hänen maalauksensa kuvaavat kauniisti luonnon olemusta. Arvostan myös sitä, miten eri taiteilijat tulkitsevat maisemia ainutlaatuisilla tyyleillään. Todellakin. Jokainen taiteilija tuo oman näkökulmansa, mikä tekee taiteesta niin monipuolista ja rikastuttavaa. Oppitunti 26. Oikeudenmukaisuus tuotekehityksessä. Hei Anna, luin uudesta yrityksestä, joka sitoo nauhoja tuotteisiinsa. Se on aika innovatiivinen. Hei John, todella. Mikä merkitys nauhoilla on? Ne edistävät oikeudenmukaisuutta tuotantoprosessissa ja varmistavat eettisen hankinnan. Tämä on kiitettävä lähestymistapa. Yrityksille on tärkeää kehittää tuotteitaan vastuullisesti. Täysin. Kuluttajat ovat yhä tietoisempia tuotteidensa alkuperästä. Kyllä, ja tuotannon läpinäkyvyys voi rakentaa luottamusta brändin ja sen asiakkaiden välille. Täsmälleen. Se on win-win-tilanne sekä yritykselle että kuluttajille. Toivon, että useammat yritykset ottavat samanlaisia käytäntöjä tulevaisuudessa. Minä myös. Meille on tärkeää tukea yrityksiä, jotka asettavat etusijalle eettiset standardit. Oppitunti 27. Kuumat päivät veden äärellä. Hei Anna, muistatko viikon, jolloin olimme siellä? Se oli erittäin kuuma. Hei John, kyllä. Aurinko paistoi, mutta vesi oli silti niin virkistävää. Täsmälleen. Rakastin sitä, kuinka pystyimme viilentämään auringossa vietetyn ajan. Minä myös. Uinti tuntui täydelliseltä pakopaikalta helteeltä. Nautitko ranta-aktiviteeteista? Ehdottomasti. Rantalentopallon pelaaminen oli minulle kohokohta. Entä sinä? Pidin todella hiekkalinnojen rakentamisesta ja simpukankuorten keräämisestä rannalla. Se kuulostaa hauskalta. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaiset toiminnot voivat luoda niin pysyviä muistoja. Oppitunti 28. Pizzataitteiden valinta. Huomenta Anna, mitä tulee pizzaan, rakastan pepperonia ja sieniä. Hei John, nämä ovat klassisia valintoja. Mutta mennään tällä kertaa puolijuustolla monipuolisuuden vuoksi. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Juustopizza on aina yleisön miellyttäjä. Täsmälleen. Se tasapainottuu hyvin täytteiden kanssa. Mistä muista täytteistä pidät? Pidän myös oliiveista ja paprikoista. Ne lisäävät mukavaa rapeutta ja makua. Nämä on herkullisia. Pidän enemmän lämmöstä, joten jalapenot ovat myös minun suosikkini. Mausteiset jalapenot voivat todella kohottaa makua. Ehkä meillä on sekoitus kaikkea. Se olisi täydellinen. Erilainen pizza on aina hauskempaa jakaa. Olen innoissani pizzaillastamme.